Hyvää päivää! Vuonna 2017 juhlitaan, sillä Suomi täyttää 100 vuotta. Kangasniemi, Suomen kaunein kunta, täyttää 150 vuotta. Eränetti-verkkokauppa, joka sijaitsee Kangasniemellä, täyttää toukokuussa 10 vuotta. Eränetti-verkkokauppa sijaitsee myymälöineen, toimipisteineen keskellä Suomen kauneinta kuntaa Kangasniemellä. Eränetti on tunnettu hyvästä asiakaspalvelusta ja ripeistä toimituksista. Eränetistä löytyy laadukas valikoima metsästyksen, kalastuksen ja eri muotoisten ulkoiluharrastuksen harrastajille. Eränetti-verkkokaupan riistakameralajikoima on markkinoiden laajin ja kattavin. Kuule, eikö tämän filmin pitänyt kertoa meidän 10-vuotistarinaa? Tämähän on kuin joku uutistenlukuharjoitus. Jätetään ne uutistenlukuhommat Ylelle. Käsikirjoituksen on itse ohjaaja hyväksynyt, joten jatkas nyt vaan. Niin, mutta kato, kun en mä oikein tiedä. Anna mennä nyt vaan. Kuule, mulla tuli nyt justiin pari ajatus mieleen. Paas koiramainosvideo pyörii. Katsotaan tää tositarina sit sen jälkeen. Ultrakevyt Kevlar koiraliivi toimii koirasi henkivakuutuksena petoeläimiä vastaan. Koiraliivi on unisex-mallia, joten se sopii sekä narttu- että uroskoirille. Mulle tuli ostettua vähän kallia luotia. Älä herra. Joo. Mitä sillä lailla? No, luulin ostavani halvalla, mutta en saa. Oli ihan sairaan Hei, kallia. kuule. Tero, mulla on sulle idea. No, Mitäs jos me perustettaisiin yhdessä kauppaa? Ruvetaan myymään niitä tästä luoteja. Tehdään nyt. mutta kivijalkaa ei perusteta. Kivijalkakauppahan ei lähde. Siis, no mitä sitten? Perustetaan verkkokauppa. Nyt se on muuten ihan tosi nykyaikaa. Siis, Mä en kyllä ymmärrä siitä yhtään mitään. en mäkään. Mutta Olisikohan se vaikeaa? niin kyllä me osataan kyllä joku verkkokauppa perustaa. Jos sä ostat, mä hoidan myynnin ja kirjanpitoa ja vähän taloushallintoa. Selvä. Tein mä näin. Tää on tässä. Siitä lähdetään. Tää on tässä. No niin Tero, mä tuon sun tänne kuule katsomaan meille tiloja. Tuolla yläkerrassa meille kuule aika passelit kuule vuokratilat. Joo. Mitä luulet? Niin nyt ollaan siis Valuraudantie 13, Helsinki. Joo, kyllä. Ja, Tämähän on vaan varasto, kun tää on verkkokauppa. no niinhän se on. Kyllähän se passaa. Että mä nyt en tiedä, miten me nyt sitten niin kuin edetään tässä. No eihän siinä me perustetaan firma ja laitetaan 5 tonnia rahaa tilille ja sillä lähdetään ja lainaa ei sitten oteta. Mä hoidan sitten sen vuokraennakon ja kaikki tämän puolen ja käytännön asiat, mutta tästä tää lähtee. Selvä. Me sovitaan näin. Halo? Ei se suu. Eränetti? Halo? Kyllä. Semmosiahan meillä täältä löytyy. Joo. Montako laitettaisiin? Ai onko väärä väri? No okei, te joudutte sitten kysyä sitä jostain muualta.
Okei, kuulemiin. Yes! Silloin läks. Tero Eräretistä terve. Onko Antti kotona? Ai jaa, koska tuloo? Sano, että on yritetty tavoittaa. Joo, Eränetistä. Kuulemiin. Hei. Terve. Terve. Onko Anttia näkynyt? Ei ole näkynyt. Ai jaa, selvä. Kiitos. Terve. No, mitä? Kuule, ootko nähnyt Anttia? Anttia? Niin. No enhän mä Anttia on nähnyt. Ai jaa. Okei, selvä. Kiitos. Onko Anttia näkynyt? Ei oo. Me helvettiin. Selvä. No niin, kuule Tero. Nyt on kuule homma semmoisessa tilanteessa, että meillä on nyt kuule toiminta laajentunut nyt tosi paljon ja nyt meidän pitää kyllä hankkia uudet tilat. Ja nyt, Joo. mitä sä oot mieltä, että muutettaisiin pois sieltä Valuradan tieltä? Ja... Nyt ollaan siis täällä Vantaalla, täällä Hakamäen kujalla. Joo. Kyllähän nämä meille olisi passeli. Ok. Selvä. Tehdään Ei sille. muuta. Mä teen tästä sitten vaan taas sopimukseen ja Joo. tää on täällä selvä. Niin, se silakka. Se on silakka ja silli, niin se on sama kala. No eihän ole. No on, se on vain eri veissä kasvaa siitä samasta kalasta, niin eri silakka tai silli. No miksi niillä on sitten eri nimi? Joo. Eihän se nyt niin ole. Kyllä kai me nyt asiasta saadaan. Niin. Eränetti. Kangasniemi. Eränetti. Kangasniemi. Eränetti. Joo. No, olkoot sitten. Suomen kaunein kunta Kangasniemi täyttää 150 vuotta. Ja yritys nimeltään Eränetti, joka on tänne rantautunut, täyttää 10 vuotta. Onnittelut Eränetille. Täällä on hyvä yrittää, täällä on hyvä toimia,
hyvät henkilökunnat, logistiikka, verkkokauppa toimii erittäin hyvin. Puulan rannalla on hyvä elää ja olla. Tervetuloa. Eränetti Sari. No hei, koiraliiviä. Minkälainen koira sulla on? Onko se minkä kokoinen? Sieltä pystyt tilaamaan ihan, valitset sen koon sieltä ja valitset sen toimituspaikan ja haluatko postiin vai matkahuoltoon. Ja painelet sieltä osoitteet ja maksat verkkopankkitunnuksilla ja sitten se tilaus on sillä valmis. Joo, kiitoksia. Hyvät päivänjatkot. Hei hei! No niin, terve. Terve, sä oot tänään lähtenyt. No sehän toteutuukin. Hyvä, no niin, kiitti, moikka. Ilmeisesti, onko näin jotain valvontakameroita? Joo, valvonta- ja riistavalvontakäyttöön. Eli kävis myös kotipihaan? Kyllä. Hyvin, joo. Tää keskimmäinen on ihan uusinta uutta, niin tää lähettää 10 sekuntin video. Mihin se tulee? Kännykkään vai pitääkö mulla olla netti auki? Sen saa sähköpostia tai tekstiviestinä. Et se vaihtaa itse pimeällä sitten sen salaman siihen. Jos pihassa näkyy liikettä, että sinne tulee ihminen, niin se lähettää teille saman tien minuutin viiveellä kuvan. Tero, saako vakuutusyhtiöstä alennusta, jos omistaa riistakameran? Jotkut yhtiöt antaa, kyllä. Joo, se pitää selvittää omasta vakuutusyhtiöstä. Ja sitten toinen juttu on siinä se, että jos ne ei anna alennusta, niin toinen tyyli, minkä he tekee, on siinä se, että sulla ei ole oma vastuuta ollenkaan, jos menee ikkuna rikki ja joku käy siellä. Se on kuulostaa hyvälle. Se on tosi hyvä.
Erätettiin.